Tämä on sitä videosarjaa, joka on tämmöistä, että asioita ja teemoja, joita olen opiskellut, ja yksi näistä on yksilöohjaus, mutta sitten tämä on ehkä ollut semmoinen, mikä on kyllä ollut aika pitkään omassa elämässä jotenkin sille, että ne on kyllä tullut esille ja näitä on tutkinut paljon enemmän, sit, mitä liittyy vaikkapa terapiaan jossa toki ei tämä yksilöohjauksen näkökulma siis siinä mielessä on että puhuttaisiin yksilöohjauksesta, kun me puhutaan terapiasta. Mutta äh, terminä tämä voi olla vähän semmoinen, mikä ihmeen yksilöohjaus, niin kuin, No ohjaaminen voi olla semmoinen, että jos mietitään, että hei, on elokuvaohjaaja. Ja ne on jotain tyyppejä, jotka tekee se elokuva, ja sitten se vaan elokuva on semmoinen. Ja sitten jos tietää vähän enemmän, niin tietää, että ohjaaja on semmoinen, joka on näyttelijälle silleen, että hei, toi mitä sä äsken teit oli ihan hyvä, mutta voisit sä sittenkin mieluummin tehdä näin. Tai sitten jos mietitään ohjaamista siinä mielessä, että on joku urheilusuoritus, että joku valmentaja katsoo, kun joku heittää korja, ja se on sillä että hetkenä sun voisi ehkä vähän olla toi kyynärpää, tulee pikkasen liian ylös, niin katsotaan tää liikerota uudelleen. Että mitä sä tekisit näin? Niin sehän ohjaa sitä ihmistä toimimaan tietyllä tavalla. Mutta sitten kun aletaan menee Sosiaali- ja terveysalalle niin on se kysymys, että ihmisten ohjaaminen, siis liikeratojen ohjaaminen, joku fysioterapeutti. No ei. Siinä mielessä ohjataan ihmisen toimintaa. Eli tämä tilanne voi olla sellainen, että mennään vaikka juttelemaan työvoimaviranomaiselle, eli tutummin työkkäriin. Ja sitten työkkävirkailija kysyy, että okei, okay, no. Sulla on näköjään tämmöinen tilanne, että sä haluaisit töitä. Joo, mä haluan töitä. No, minkälaisia töitä? Ja tässä on ohjausprosessi. Ää, tietenkin asia, kun se tulee, niin varmaan tiedetään jo sen keskustelun rooli. Eli virkailija näkee, että okei, okay, täällä on tämmöinen tilanne, että tää nyt ensimmäistä kertaa ilmoittautuu työttömäksi työnhakijaksi. Eli se varmaan hakee töitä. Wow. <laughs> Mutta sitten tämä, että aletaan ohjaamaan ihmistä miettimään, että hei, mitä töitä, ja myös toki selvittämään asioita, kysymään, että hei, niin kuin, koska että se voi virkailijana tietää mitään etukäteen. Sulla voi olla oletuksia, mutta ne on yleensä hyvä varmistaa. Ja sitten kun ollaan saatu selville, että mitkä nämä tietynlaiset tarpeet on, huomioitavat asiat, niin sehän, joka sitä yksilohjaus tekee, niin se yrittää miettiä, että miten sitä ihmistä niin kuin, saadaan niihin tavoitteisiin. Ja tässä on sit hirveän paljon erilaisia orientaatioita. Orientaatio on vähän sellainen termi, mikä esiintyy aika monessa erilaisessa yhteydessä. Voidaan puhua vaikka mielenterveysalalla toipumisorientaatiosta. Se orientaatio on sellainen mielenkiintoinen termi, joka on kaikkialla vähän silleen. Mutta sit varmaan jos kysyisi ihmisiltä, mitä orientaatio tarkoittaa, niin se on sillään, öö, no siis orientaatio niinku opiskelijoiden alussa tai opiskelujen alussa. Mutta mitä mä ainakin omassa päässäni sen kääntänyt on vaan siis semmoinen, että se keskityt sillä tavalla. Jos mä on vaikka, teen vaikka dialogista vuorovaikutusorientaatiota, niin mä keskityn dialogin rooliin siinä asiassa. Eli mä, mä käytän sitä lähestymiskulmaa. Jos mä vaikka elokuvassa olen valokuvausorientaatinut, niin mä siis teen valokuvausta siellä tyylisesti. Et, et, et siinä mielessä sen voi avata ehkä päässä sen termin, koska se on mun mielestä ehkä vähän tämmöinen kapulatermi, mikä esitetään ja se voi olla ihmisillä välillä sillä, mitä tämä tarkoittaa. Ja kun sitä ihmistä ohjataan, niin tosiaan nämä erilaiset orientaatiot on vähän sitten siinä, että niin kuin, minkälaisiin asioihin keskitytään, miten sitä vuorovaikutusta tehdään siinä tilanteessa. Mutta mikä on mun mielestä ehkä semmoisen arkikielisen tapa ymmärtää nämä ohjaustilanteet, on just se, että siinä on henkilö, joka auttaa sua hoitamaan sulle olevat oleva työtehtävät tai saada sut toteuttaa tietyt tavoitteet, että et se on siinä apuna, koska esimerkiksi jos sä sen kanssa keskustelet, niin se joka keskustelee, niin sillä voi olla vaikka epäselvää, että mitä sen pitää tehdä. Niin toinen kertoo, että hei sä voit tehdä näin, se on, no mä teen näin tyylisesti. Toki sitten siellä voi olla se, että niinku nyt sun on pakko tehdä näin. Ja ehkä tämä avautuu sitten enemmän, kun mennään nyt näihin erilaisiin orientaatioihin, mitä tähän liittyy. Ja tässä nyt niinku lähteenä on... Mönkkösen vuorovaikutus asiakastyössä, Kirja, mutta siis kun puhutaan siitä, että miten ohjata ihmisiä, miten keskustella ihmisten kanssa, niin se nyt on aika iso kenttä. Toimijoita, tapoja lähestyä, olla, suhtautua, tehdä. Et ei, ei ole vain yhtä tapaa, miten tästä voi kirjoittaa. Tämä on aika iso aihealue. Mutta se, mikä on tyypillistä, on se, että ne asiat, jotka on hyvin arkisia ja semmoisia, mitä kaikki ihmiset tekee, niin niitä pidetään äärimmäisen itsestäänselvinä asiana. Esimerkiksi kuuntelu on äärimmäisen itsestäänselvä asia. Joillakin voi olla kysymysmerkki, että mitä voi olla parempi kuuntelija. No, tässä on sitten se, että esimerkiksi näyttelemisessä niin ne on todella haastavia tilanteet. Jos, jos sult että siis näyttele sitä, että sä kuuntelet hyvin, niin sitten joku voi olla sillä, mitä? <coughs> Mä oon näin. Tietenkään se oikeasti on noito, ellei joku parodia-leffa kyseessä tai muuta. Se on aika huonoa näyttelyä. Se on jotain niin pieniä asioita kuin se, että mit minkälainen intensiteetti sun silmissä on. Se on semmoinen niin yleinen olemus vaan, mikä sus tulee. Että sulla on silmäkontakti, ja sä vaikutat äärimmäisen keskittyneeltä siihen itse asiaan. Mutta myös, että sä reagoit heti, kun joku toinen puhuu jotain. Ja jos on toinen vastanäyttelijä, niin tietenkin sulla on ne repliikit, sulla on se käsikirjoitus siinä, et joo, toi nyt sanoi, että mulla oli huono päivä, mä sanon nyt, että mulla oli taas hyvä päivä, mutta sehän on vaan siinä tekstinä. Sehän voi sanoa sen tälleen sanoa, että mulla oli huono päivä. Mulla oli tosi hyvä päivä, sillä viiden sekunnin viiveellä, eli noudatat käsikirjoitusta, mutta et varmaan tule esille sitä, että sä oot millään tavalla läsnä tilanteessa. Eli kuuntelussakin on tämmöisiä puolia, mitä tulee nyt näyttelemiseen, mutta myös niin kuin meidän ihmisvuorovaikutukseen. Eli puhut sä päälle, osaat sä oikeasti keskittyneesti kuunnella. Koska me ei arjessa tehdä näin, mutta jos sä nyt vaikka tapasit eilen kaveris ja mä kysyn sulta, että Kerro, mistä pisteestä se keskustelu alkoi, mitä tapahtui kolmen pointin jälkeen, mitä sen jälkeen tapahtui, mitä sen jälkeen tapahtui. Pystyt antaa täydellisen kerronan siitä, mitä ne kaikki se hetkissä tapahtui. Tällöin tiedät myöskään, koska se et tarkkaavaisesti joudut kuuntelemaan niissä tilanteissa, koska ne et niin tärkeitä. Se on ne tärkeät muistaa ihan jokaista asiaa sieltä. Mutta sitten, jos sä kohtaat jonkun asiakkaan, niin siinä tilanteessa sä saatat toki unohtaa, mitä sä sanoi ihan alussa, mutta se ei ole hyvä asia se on tärkeää, koska sitten se koko keskustelun kokonaisuus saattaa jäädä pois sieltä, koska sieltä on ollut tarttumatta johonkin tiettyihin sanoihin. Esimerkiksi jos asiakkaalla on ongelmia, tai ihmisellä, potilaalla, kellä tahansa, on jotain ongelmia siinä, että se ei saa tehtyä tiettyjä asioita, ja se sanoi sen siinä alussa, että mun oli tänäänkin aamulla vaikea nousta ylös, ja sitten jututtelette muita niitä ja näitä, niin ja jos sä muistat sen, että se myös sanoo siinä, että mun on vaikea nostaa ylös, niin sitten sun saattaa tulla sellainen selkeä punainen lanka, että hei, täällä on toiminnan ehkä. Eli sen takia sun pitää niinku olla koko ajan kartalla siitä alusta loppuun asti, joka on vaativa taito pystyä pitämään muistis koko ajan niitä asioita ja osata palata niihin ja osata nähdä niitä yhteyksiä. Eli se on aika aktiivista ajattelua siinä mielessä. Ja tämä kuuntelu on vain yksi osa-alue tässä, mutta sitten on se puhuminen. Ja puhuminenkin on semmoinen, että onko puhuminen vaikeaa? No, mm, se on todella vaikeaa. Puhuminen on todella haastavaa. Koska jos sä nyt haluat haastaa itseäsi ja sä haluat vaikka olla se, että Joo, ihan mistä tahansa voi puhua helposti. niin sitten mä se, okei, okay. äh, laita tämä video pauselle ja me nyt vaikka istuu johonkin vieräiseen tuoliin ja puhu 15 minuuttia tauotta jostain asiasta. Niin, että se on koherenttia selkeää ja siinä on joku päämäärä ja se johtaa johonkin. Jotkut pystyy tekemään tämän, mutta tämä on niinku jotain semmoista, että me ollaan niinku aika korkealla suorituksen tasolla, mitä tulee puhetaitoon, että pystytään pitämään niin pitkään monologiaa ja siinä on joku pointti, ja se voi tehdä ihan lonkalta. Et tota, puhuminenkin taitaa olla aika hankala asia. Tämä on toki epäluonnollista puhetta. Et nyt Yleensä on meille ihmisille vähän helpompaa mahdollisesti puhua jonkun toisen ihmisen kanssa. Mutta onko, jos on tuntematon ihminen, osaat ottaa se huomioon osaat sä luoda ihmiselle semmoisen rennon fiiliksen. Et ehkä. Eli nämä itsestäänselvyydet on hyvä käydä läpi sillä koska jollakin tulee aina semmoinen fiilis, että niin kuin, hei, kuuntelu, mitä? Kuuntelua ja puhuminen, nyt on vaikea taito. No, on, joo, kyllä. Eli voidaan liikkua nyt sitten näihin erilaisiin orientaatioihin, mitä yksilohjauksessa on, jos siitä tulee jotain selkeyttä. Eli me voidaan pitää tätä, mä en tiedä, onko työkkäri paras esimerkki, ottaa sillä että onko se kaikki, no otetaan työkkäri, kun mä veikkaan, että suurempi osa ihmisistä tulee olla sen kanssa, niin kuin toimimaan sen kanssa tai ole jotenkin tekemisissä näistä jonkunnäköisistä tämmöisistä sosiaalivirastoista ja sosiaalilla hommissa. Ja toki työkkäri on vähän semmoinen, että siellä on aika monenlaisella koulutuksella ihmisiä, niin sitten siellä saattaa olla joku vanhempaa koulukuntaa tai jotain eri koulukuntaa, missä ei ihan kauhean paljon pohdita vuorovaikutustilanteita esimerkiksi, että se voi olla aika sanelemista se koko asia. Et se ymmärrys voi olla enemmän semmoinen akateeminen ymmärrys, että mä ymmärrän mitä on. Nämä kaikki ilmiöt, mitä liittyy siihen, että joku ei työllisty, mutta sitten ei oikein osaa kohdata sitä ihmistä ollenkaan. Eli on asiantuntijakeskeinen orientaatio. Ja asiantuntijakeskeinen orientaatio on semmoinen, että Siinä on aika itsestäänselvää siinä tilanteessa, että toinen on asiantuntija ja toinen on periaatteessa potilas tai asiakas. Eli lääkäritilanne on aika tyypillisesti tämmöinen. Ja se ei niinku ole huono asia se, että se on asiantuntija kesken. Se Tarkoittaa sitä, että oletus on automaattisesti, että se mitä lääkäri sanoo pitää paikkansa. Että ihminen kuuntelee niitä neuvoja. Et joku on silleen, että hei, mun polveen sattuu, mistä tämä voisi johtua. Lääkäri on silleen, okei, okay, polveen sattuu se voi olla näin ja nämä asiat, me voidaan tehdä erotteleviä diagnooseja tässä, me voidaan yrittää katsoa, että olisiko se tämä, mä teen nyt tämmöisen yksinkertaisen testin, mä lyön sua vasaralla polven tai jotain, katsotaan miten se reagoi siihen. Ja asiakas on periaatteessa vähän niin kuin, jos tämän esittää karkeasti, niin vaan semmoinen sätkynukke, jota se tyyppi vaan ohjailee tietyllä tavalla. Että kysymysten ainoa tarkoitus on vaan tietää, että sattuuko sua, mikä, niin kuin tämmöisiä asioita, mitä se lääkäri ei voi selvittää, millään erityisellä välineellä tai muu, muulla, vaan sen on pakko selvittää se ihmiseltä. Esimerkiksi joku kivun määrä on sellainen, mitä on aika hankala millään laitteella mitata ihmistä, jonka takia sitä yleensä kysytään. Niin sitten näitä kysellään. <coughs> Mutta sitten äh, asiantuntija myös asettuu vähän niin kuin yläpuolelle enemmänkin niissä tilanteissa. Nämä voi olla myös sitten sellaisia, mitkä ei ole niin itsestäänselvissä tilanteissa. Että lääkäri, niin me ehkä ymmärretään, että miksi meillä ei ole niin paljon semmoista, että lääkäri kyselisi, että mitä mieltä saat tästä hoitotoimenpiteestä, koska me ollaan silleen, mistä vitusta minä tiedän, mä en ole lääkäri, että mitä mä nyt tähän voi sanoa, että joo, mieluummin ehkä toi EMR-skannaus, kuin toi toinen skannaus, niin tii, <tii> vähän semmoinen ehkä omituinen tilanne olla, eli oikeasti itse sitten on semmoinen osaamistaso, että toinen lääkäri tietää, että ne no, on kaksi lääkäriä vaikkapa tilanteessa. <tii> Et sitten aletaan puhua enemmän sitten näistä muista orientaatoista, niin asiakaskeskeisyydestä tai dialogisuudesta, jossa asiakas asiakkaan mielipiteet otetaan enemmän huomioon eikä tähän myöskään oletuksia niistä. Mutta pysytään vielä tässä asiantuntijuudessa silleen, että asiantuntijana äh, sä annat myös turvaa sille ihmisillä niissä asioissa, että just vaikka tämä tyyppi, joka tietää tosi paljon ja oletuksena on, että jos sun jalka on poikki, niin sä haluat sieltä jotain tietoa, niin se on aika turvallista, jos se pystyy vain sanelemaan sulle, että asia on näin ja näin ja näin, että näin pitää tehdä. Kun taas jokaisessa kohdassa olisi silleen, että niin kun pohditaan yhdestä tätä asiaa, että miten sun jalka hoidetaan, <laughs> niin voi herättää vähän sitten semmoista ehkä epäluottamusta tai voi tulla semmoinen fiilis, että jos sä kysyt multa, tarkoittaa, että sä et ite tiedä, niin mä en ihan tiedä, haluatko mä ottaa sinut mitään neuvoa vastaan tässä tilanteessa. On olemassa toipumisorientaatiomallia, mallia, missä ihan syystäkin voidaan tietyissä tilanteissa esimerkiksi mielenterveyspäihdehuollon kohdalla ottaa huomioon sitä asiakkaan näkökulmaa just sen takia, koska ne on niin monisyisiä asioita. Mielenterveysongelmat näkyy niin laajasti ja ne on myös todella yksilöllisiä, että miten ne näkyy, että jos jollakin on vaikka masennus, niin masennus on aika monipuolinen sillä jos puhutaan nyt vähän kroonisemmasta masennuksesta eikä hetkittäisestä masennuksesta, mutta toki myös hetkittäisetkin masennukset on hyvin yksilöllisiä, niin johtuen siitä, että minkälainen se on, niin se ehkä vähän vaatiikin sitä aika paljon enemmän semmoista keskustelevaa yhteyttä, koska jos lääkäri menisi tosi asiantuntijakeskeisesti, niin hän ei niinku peria hän vain niinku olettaisi, että masentunut, no kaikki masentuneet on tämmöisiä, niin voi ymmärtää, että se ei ehkä ole hyvä lähestymistapa. Että jotain lyhytaikainen masennus, niin kaikilla lyhytaikaisesti masentuneilla on just tämmöiset fiilikset ja just tämä tilanne ottaa tähän ja muuta. Ja myös sit sekin, että asiakas siitä ymmärtää sen oma roolinsa siinä, niin on tärkeää, koska toki tämä voi myös kyllä laajentaa siihen loukkaantuneeseen polveenkin, koska sekin pitää kuntouttaa jollakin tavalla niin jos asiantuntija vaan sanelee niitä asioita, eikä se tyyppi itse ole kauhean aktiivisena siinä, niin eihän se kauheasti sitten mieti joka päivä se elämässä sitä asiaa. Että sitten se on vaan joku sillä, että hei, lääkäri sanoo vaan, että älä tee näin. Ja sitten se on se, aa okei, okay, mä en tee näin, mutta se ei mieti miksei. Mutta jos se miettisi miksi, niin se jäisi päähän, että miksi ei pidä tehdä jotain tiettyjä asioita. Ja se voisi todennäköisesti ehkä omassa arjessa ottaa sen enemmän huomioon. Mutta varsinkin sitten, kun puhutaan näistä mielenterveysasioista, niin niissä on paljon sellaisia asioita, mitä sä voit itse tehdä ja mitä sun on hyvä tehdäkin siinä arjessa. Ja nyt toki mennään ehkä myös lääkäripuolelta enemmän myös sitten psykiatriselle puolelle ja kaikkiin muihin, niin sit, kun on, mitä enemmän sitä ihmistä otetaan mukaan siihen, niin sen enemmän hän pystyy auttamaan itse itseään ja monissa tilanteissa se on nimenomaan se, miten pystyy auttamaan. Mutta tämä nyt on tietenkin aika moninainen tämä kirja, minkälaisia mielenterveysongelmia on, että ei, ei, ei niin, että joku skitsafrenia sairastavaa, vaan sillä, että ajoin ah, no, on enemmän liikuntaa, arkea, oho, mulla ei skitsafrenia, ei, ei tältä tavalla. Mutta sitten jos me siirrytään tähän asiakaskeskeiseen puoleen, niin sitten me siirrytään, äh, tässä on kahta puolta. Äh, asiakaskeskeisessä puolessa, ja nämä on niinku kirjan esimerkkejä, mutta nämä nyt on mun mielestä varmaan sille arkikielisestikin ymmärrettävissä, nämä kaksi eri puolta. Mutta kirja käyttää esimerkkinä sitä, että on ollut huolta tästä, että minkälainen tämä asiantuntijakeskeisyys on, ja kun se on tullut sellaisenaan myös sit missä vielä enemmän pitäisi lähestyä sitä ihmistä. Ja ne, on, ne ei ole sellaisia asioita, mihin on niin selkeät vastaukset. Esimerkiksi minkälaista on hyvä elämäni niin ei ole kauhean sellainen asiantuntijavalta tilanne, että Aa, joo, mun luki näin, niin tämä on hyvä elämä, niin tota, elä näin. Niin, ne ongelmatkin on semmoisia, että niihin ei ole niin selkeitä ratkaisuja. Ja sitten samaan aikaan semmoinen tietty kylmyys, koska monesti, mä mietin, että yleensä kun ihmiset puhuu jostain sosiaalialasta, niin se on ehkä vähän kysymysmerkki, sillä varmaan työkkäri ja joku lastensuojelu, mutta siihen ison otsikon alle sosiaaliala, niin se voi ymmärtää silleen, että että valtio ja yhteiskunta on kiinnostuneita siitä, että sä pärjäät arjessa, ja sä pysyt yhteiskunnan sisällä ja sä pystyt toi, hoitaa ne arkiset velvoitteet. Eli pärjät arjessa, sä osaat hoitaa sun lapsia ja sit sä osaa ne kuolee. Tämä on yhteiskunnan kannalta ongelma ja muidenkin ihmisten kannalta, niin siitä halutaan pitää huolta. Eli tämä menee sen sosiaalipuolelle. Toki se voi yhdistyä myös terveyspuoli riippuu tilanteesta. Ö sitten se, että sä pysyt yhteiskunnassa, tämä on valtion näkökulma periaatteessa, mutta nämä on tämmöisiä tilanteita, että jos ihminen syrjäytyy, niin valtio katsoo, että me menetetään kansalainen, valtio katsoo, että niiden hallinta ei ulotus siihen ihmiseen, myös rikollisten osalta. Niin se, mitä sosiaalityö on, ja tästä ei puhuta enää sitten niin oikeastaan kauhean paljon tuolla AMKin puolella, koska tämä alkaa olla kriittistä, tämä liittyy enemmän yliopistopuolelle, mutta siinä alkaa olla nämä hallinnan muodot. Eli se, että siellä on taustalla ehkä ei niin lämpimiä periaatteita ja arvoja. Ne voi toki esittää sen kautta. Mutta siellä on taustalla semmoinen, että, että jos mä esitän nyt tosi karkean esimerkin, niin käytännössä myös Hitlerin Saksassa voi olla sosiaalialan töitä, missä mietitään, että miten mahdollisimman hyvin ihmiset voi olla mukana tässä meidän fasistisessa yhteiskunnassa ja miten ne ei irtaantuisi. Että miten tämä arvomaailma, että kun niillä on jotenkin tämmöisiä käsityksiä, että meillä on huono arvomaailma, niin miten me voitaisiin orientoida ihmiset silti jotenkin omaksumaan ja hyväksymään niitä, eikä tippumaan yhteiskunnan tota, puolelta pois. Että pitäisikö meidän käydä juttelemaan näille ihmisille, että hei, tulkaa kuuntelemaan meidän saarnaa tästä aiheesta sosiaalialan semmoinen työ, missä yritetään pitää ihmistä yhteiskunnassa kiinni, voi päteä mihin tahansa yhteiskuntaan. Kuntaan. Toki sillä ideologialla on vaikutuksensa siihen, että tietenkään ihan kauhean humanistista otetta siihen ei välttämättä kuulu siihen työhön, mutta äh, jotkut tietyt asiat yhä on sillä kysymysmerkkinä, että miten me hallitaan ihmisiä ja miten ne me pidetään ne meidän yhteiskunnassa kiinni, ja erityisesti rikollisten osalta. Koska rikollisillahan voi olla ihan järkevät periaatteet olla rikollisia. Irtaantua yhteiskunnassa tehdä rikoksia. Se voi olla se, että ne, ne syytä kuulua siihen yhteiskuntaan. Ja valtio on niin heikko, että siellä on valtatyhjö ja ne päättää toimia sillä tavalla. Niin sosiaalialan työntekijän näkökulma on silloin, että no mutta sä oot vähän liian radikaali. Mitä jos me vähän niin tehtäisiin vähemmän radikaali? Että tota, älä ole niin iso ongelma meidän valtiolla. Ja siis tietenkin sosiaalialan töitä voi tehdä sillä ei-valtiosta käsin, vähän sillä tavalla, että teet jonkun järjestöstä käsin tai teet jonkun vapaasti liittoutuneen kommunistisen yhteisön näkökulmasta tai mitä tahansa muuta. Mutta silloinkin sulla on se tietty agenda siellä taustalla. Ja mä yleensä puhun tästä agendasta, koska se on hyvä tiedostaa, mutta menee vähän sillä ehkä tietyllä tavalla ohi aihe, mutta mun mielestä aina hyvä muistutus Ää, näissä asioissa, että nämä pitää mielessä. Mutta asiakaskeskeisessä, ja me hyvätään myös aiheesta toiseen, koska mä en ole mitenkään käsikirjoittanut tätä. Mulla on tuossa neljä pointteria vaan otsikkotasolla. Siitähän te nautitte. <laughs> Nämä on näin Hieno, hienoa kohesia tai tämmöistä yhtenäisyyttä nauttivat tota, puheet näistä aiheista. Niin asiakaskeskeisessä, asiakaskeskeisessä vuorovaikutusorientaatiossa on niinku tämä, että tota, ihmiset on aina oikeassa on yksi sellainen tästä, että mitä on. Ja se on niinku periaatteessa se liiketaloudellinen logiikka siinä, se on se talousmaailma, eli asiakas on aina oikeassa kuluttajapuoli. Ja sitten toinen puoli on just tämä, mitä kirjastuotiin esillä. Ja mä muistan, että mä hyppäsin tästä johonkin moneen mua aasisiltaan, ja nyt mä palaan takaisin siihen. Ne, jotka on seurannut tätä että minkälainen villi aasisilta retki tuossa oli, ja mä unohdin varmaan sanoa jotain siihen välissä. Ja taas se meni semmoiseksi retkeksi. Mutta siis siinä kirjassa puhutaan siis käytännössä siitä, että ollaan vaan lähestytty enemmän sitä ihmistä siinä työssä, ja halutaan paljon enemmän ajatella sitä ihmistä ensin, verrattuna siihen, että se on just tämmöistä saneluvaltaa, että vaan sanellaan asioita. Että, että niin kuin, mä oon se, joka on työkkärin viranomainen, teen näin, teen näin, teen näin. Ja asiakas jää aika yksin siinä. Ja tietenkin asiakkaalle ei tule kauhean niin tai potilas, ihminen, mikä tahansa nyt se rooli on siinä tilanteessa, niin ei jää kauhean lämmintä fiilistä siitä, jos niitä asioita vaan sanellaan. Ja jos ne ajattelee, niin asiantuntijan keskeinen orientaatio on sitten niin kuin aika vastakohta tälle asiakaskeskeiselle, koska asiantuntijakeskeisessä se on niin kuin asiantuntijan ehdoilla mennään siinä. Asiakaskeskeinen asiakas ottaa sen vallan tietyllä tavalla. Ja tässä on tietenkin ongelma, koska jos asiakas on se, joka päättää niistä kaikista asioista, niin siinä herää automaattisesti se kysymys, että miten sitten asiakas voi olla oikeassa niissä tilanteissa me mietittiin lääketieteen puolella, että se olisi aika omituista, että asiakas voisi olla kauhean oikeassa siinä hoitomuodoissa, ellei se nyt ole saanut koulutusta siihen aiheeseen. Ja sitten se, että miten vaikkapa asiakas ei ehkä mieti niitä tarpeita kauhean yhteisöllisestä näkökulmasta. Tässä voidaan tulla sellaiseen tilanteeseen, että jos sä vaikka teet nuorisotyötä tai, ja sitten – siellä on vaikka semmoinen nuori ihminen, joka on siellä, no, mä haluan pilettää joka yö ja ilta ja jes, tosi mahtavaa, niin sit sä oot asiakaskeskeisenä nuorisotyöntekijänä vaan sillä että kuulostaa hyvältä, että sä haluat toteuttaa se tällä ja sanot niille vanhemmille, että no, tein nyt selkeästi ongelma tässä, mutta mun asiakaskeskeisessä vuorovaikutusorientaatiossa, niin mä kuuntelen vaan asiakasta ja asiakas sanoo näin, niin en mä tiedä, öö, sen kanssa. Eli, eli mitä se voi ajatella semmoisena keskittymisenä on vähän se, että et sä vaan otat semmoisen lähestymiskulman, että asiakas ei ole ikinä väärässä, et, joka tietenkin tekee sen tilanteen, että se ihminen, jota kuunnellaan, niin se on aina oikeassa. Niin sehän on mukava tunne, kun sä oot aina oikeassa. Ihan sama, mitä sä sanot siinä tilanteessa. joko vaan siellä, jo, se toinen osapuoli vaan kääntää silleen, no, toi on hyvä asia, mahtavaa, hieno juttu, tosi hienosti pohdittu, tosi hyvät että sä teet noin, to, tosi hieno. joo, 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 toi kuulostaa hyvältä. Ihan sama, mitä sä sanot. Eli näin äärimmilleen vietynä se tietenkin on huono asia, koska silloin todennäköisesti se asiakas ei saa sitä apua siinä, ja sitten kuitenkin sä oot se ammattilainen, joka ohjaa sitä tilannetta, niin siinä jää käyttämättä se sun kaikki osaaminen. Se kaikki sun osaaminen käytännössä käytetään sellaiseen vuorovaikutukseen, että sillä on vaan jatkuvasti hyvä fiilis. Voi olla tiettyjä tilanteita, että ehkä tämä onkin hyvä näin, koska siinä ei ole mitään korjattavaa siinä tilanteessa, mitään ei oikein voi muuttaa, eikä sen tyypinkään kannalta oikein voi tehdä mitään jollekin asialle, niin ehkä ainoa mitä sit voi saada irti on sillä, että sillä on hyvä fiilis ainakin tyylisesti siinä tilanteesta. No, sitten kun nämä on aika vastakkaiset näkökohdat, nämä asiantuntijakeskeinen ja äh, asiakaskeskeinen, niin sitten on dialoginen vuorovaikutusorientaatio, joka pyrkii tekemään tästä tilanteesta tasavertaista. Ja silloin molemmat käytännössä menee sitä yhteistä tavoitetta kohti, ja molemmat on valmiita muuttamaan näkemyksiä ja olemaan silleen, että a, ah, no okei, jos sanot noin, niin kyllä se voi näinkin ajatella. Ja tietenkin, jos me puhutaan yksilöohjauksesta, niin siinähän on tietenkin aina se, joka ohjaa, se, joka on ammattitaitoisempi, se, joka on vastuussa vetämässä sitä vuorovaikutusta. Niin tietenkin lähtökohtaisesti, niin, että se voi olettaa, että jos sä oot työkkäri virkailija, että, et tulee jatkuvasti sellaisia asiakkaita, jotka on sillä, että okei, okay, no niin nyt yhdessä vuorovaikutaan hyvin tähän ja mä keskustelen niin tosi hyvin sun kanssa ja molemmat vaan vaihdellaan näkemyksiä tälle, Että ei tietenkään vaan sun pitää olla se, joka on vetovastuus siinä. Joka tarkoittaa sitä, että kun sä käyt niitä keskusteluja, niin sä et esimerkiksi vaan sanele hänelle asioita, eli sä et ole asiantuntijakeskeinen, mutta sä et myöskään vaan luota pelkästään hänen näkökulmaansa. Eli jos se asiakas sanoo, tai se nuori tyyppi sanoo, että mä vaan tykkään jatkuvasti bilettää joka päivä tai muuta, niin sit sun dialoginen vuorovaikutus on silleen, että okei, okay, jos mä ymmärsin se oikein, siis sä haluat joka viikonloppu bilettää. Onks näin? No ei, vähän ihan joka viikonloppu. Että ainakin, ainakin ehkä voi olla viikonloppu Sitten se se, se okei, okay. no mutta mä haluaisin jonkun verran kyllä haastaa, että siinä mielessä, että kun me ollaan käyty keskustelua, että sä haluaisit vähentää sun päihteiden käyttöä, niin miten tämä jatkuva bilettäminen, sä oot muutenkin puhunut siitä aikaisemmassa, mitä mä käytin tuossa aikaisemmin läpi, että sä haluaisit jotain muuta suuntaa elämälle, niin pitääkö tämä yhä paikkansa, onko tässä joku, mitä niin mä en itse ymmärrä kulmana, Eli sä niinku haastat sitä. tämä ei ole kauhean varovaisesti tehty, mutta on tosi tilanne riippuvaista, että miten se voi tehdä. Et kuinka suoraan voi puhua ja niin edespäin ja kuinka hyvin tunnette toisen ja tällä tavalla. Tietenkään oletuksia ei koskaan pidä tehdä. Hmm. Ja sitten te yrität, sä yrität niinku käytännössä yhdessä vierästä siihen suuntaan. Yleensä jos itse ottaa sen dialogisen tavan lähestyystä tilannetta, niin kyllä toinenkin ihminen jotenkin yhdistyy siihen. Et se dialogihan vaatii sen, että molemmat niinku luottaa siihen tilanteeseen. Esimerkiksi jos mä sen keskustelun vetäjänä, en voi olla varma, että puhuuko toinen totta, niin mun on aika hankala olla sit siinä dialogissa mukana. Koska mä oon silleen, että kun sanot noin, niin mä en vieläkään tiedä, se koskaan totta. <tototototototo> pitääkö tämä paikkansa? Joo, joo, pitää paikkansa. sanoit niin viimeksi, mutta se ei pitänyt paikkansa. Ei, nyt se pitää. sanoit viimeksi, että nyt se pitää, mutta se ei pitänyt. <tototototo> että, siinä on pakko olla jotain semmoista, että voi luottaa siihen, mitä toinen sanoo, koska jos te puhutte jostain aiheesta, mikä ei pidä paikkaansa, niin se ei tietenkään lisää kenenkään ymmärrystä yhtään mistään, tai se vetäjän ymmärrystä. Tai jos toinen puhuu ollenkaan, niin ihan sama juttu. Eli siinä pitää tehdä jotain etukäteistyötä, että se ihminen luottaa siihen tilanteeseen ja voi kertoa niitä asioita. Ja tässä sitten kuitenkin, että kuinka avoimesti, niin se vähän tietenkin riippuu tilanteesta, että tarviiko. Et jos vaikka kysyy, että mikä sulle on, no aika latautunut kysymys, mutta heittää se nyt esimerkkinä, mikä sulla on sun mielestä ongelmana sun perhesuhteessa, niin jos ihminen ei aina ihan täysin haavoittuvasta, täydellistä vastausta, niin se on tietenkin ok. Jos joku vaan sanoo, että no, mun perhesuhteessa ongelmat on ongelmana on mun vanhemmat, niin se on riittävä, mutta sittenhän se luottamus rakentuu pidemmän päälle. Dialogi on tietenkin semmoinen mielenkiintoinen asia, kun on kaikkea näitä hyvin sanottu kampanjoita ylellä tai muuta vastaavaa, missä puhutaan siitä julkisen keskustelun dialogista, että niin kuin pitää olla enemmän dialogia. Ja sillähän sanan varsinaismerkityksessä tarkoittaa just tämmöistä, että molemmat luottaa toistensa sanomisiin ja pyrkii semmoiseen yhteisymmärrykseen. Ja sehän on periaatteessa Jürgen Habermasin myös tämmöinen vähän tota, näkemys siitä, että yhteiskunta voi tämmöisten keskusteluiden kautta mennä eteenpäin, mikäli keskustelu on laadullista tai laadukasta. Että et, et oikeasti on niin, että erinäiset väittämät keskenään keskustelee, niin se kehittää niin sitä ajattelua pidemmälle ja me päästään niin yhteiskuntana pidemmällä joissakin tietyissä keskusteluissa. Esimerkiksi, esimerkiksi tämmöistä keskustelusta voi olla vaikka olla se, että voiko lapsia hakata, joka on ollut tämmöinen mielenkiintoinen poliittinen kysymys ja yhteiskunnallinen kysymys joskus. Ja voin vaikka sanoa, että yhteiskunta ehkä meni siitä eteenpäin silleen, no ei varmaan, mutta me tiedetään, että se on yhä sitten joidenkin näkemys, että näin on, mutta me ollaan liikut, Liikuttu siitä paljon enemmän eteenpäin verrattuna jonnekin 1950 luvulle ää, verrattuna. Ja sitten ajatuksena on, että juurikin tällä, että siitä on löydetty vaikka tutkimustietoa, siitä on käytöstä keskustelua ja se on ollut dialogia sen takia, että se on voinut mennä yhteiskunnallisesti eteenpäin. Tämä yhteiskunnan näkökulma ei nyt liity tähän siis periaatteessa, vaan niin tämä hyppäys siitä, kun puhutaan, että yhteiskunnassa pitää olla enemmän dialogia, niin tässä mielessä se on Sellainen asia, mikä voi tapahtua, mutta kuten me tiedetään, niin yhteiskunnallinen keskustelu on hyvin sotkuista, ja siihen liittyy todella paljon monia poliittisia ulottuvuuksia, että jotkut poliittiset muutokset on vaan tapahtunut ihan suoraan väkivallalla, jotkut muutokset tapahtuu ihan vaan suoraan rahalla, jotkut muutokset tapahtuu ihan vaan sillä, että manipuloidaan julkista keskustelutilaa, ja niissä missään ei ole dialogi läsnä kauheasti ja erityisesti, ja Dialogi on ehkä enemmän ymmärrettävissä niissä tilanteissa, missä kaksi ihmistä kohtaa ja juttelee keskenään. Ne menee, se menee paljon hämärämmäksi se termi, kun aletaan puhua yhteiskunnallisella tasolla dialogista. Voidaan tietenkin puhua siinä mielessä yhteiskunnallisella tasolla dialogista, että kun sä sun arjessa kohtaat jonkun ihmisen, niin sä voit lähestyä sitä dialogisesti, niin tässä mielessä. Mutta ei silleen, että kaksi poliittista... Tuota, ideologiaa keskustelisi keskenään dialogisesti. Ne alkaa olla ihan erilaisia tilanteita, että oikeisto ja vasemmisto keskustelisi dialogisesti toistensa kanssa, tai ää, eri puolueiden toimijat keskustelisi dialogisesti toistensa kanssa. Ää, se ei ikinä tapahdu, koska siinä ei ole kahta osapuolta, vaan siinä on kolme osapuolta. Siinä on ää, ne kaksi keskustelijaa ja julkinen tila. Me voidaan luoda valheellinen dialogi, missä molemmat kuuntelee rauhallisesti toisiaan ja pyrkii yhteisymmärrykseen, mutta sekin on hyvin manipuloivaa siinä tilanteessa, koska sehän on se, mitä sä yrität myydä. Ihmiset kattoo sitä keskustelua, ne on silleen, vau, toi on tosi rauhallinen, kertoo tosi rauhallisesti pointtinsa ja perustelee ne hyviä ja kuuntelee toista osapuolta jokaisen toisen agenda. että mä esiinnyn tällä tavalla, jotta ihmiset ymmärtää, että hei mulla on hyvää poliittista sanomaa, että ne ottaa sen mahdollisimman hyvin, niin se on niin hankala tilanne, että mä en ikinä sanoisi henkilökohtaisesti dialogiksi, koska siinä on aina se kolmas osapuoli mukana. Verrattuna sitten niihin tilanteisiin, että sä oot, niin juttelet vaan toisen ihmisen kanssa ja kukaan muu ei kuule sitä. Ja mä oon itse, voi niin anekdoottitasolla puhua siitä, että kun on ollut politiikassa toiminut, niin ihmiset puhuu hyvin eri tavalla julkisesti poliittisesti, henkilöt ää, suljetuissa tiloissa kuin julkisesti. Joka on aika itsestään selvää, koska niillä on aika erilaiset painotukset silloin, kun ne sanoo julkisesti. Jos puolueen edustajana sanotaan jotain tiettyjä asioita ihan julkisesti ääneen, niin siinä on tosi isoja ongelmia. Että totta kai se vihaat kokoomusta, mutta et sä voi sanoa ääneen, että vittu kaikki kokoomuslaista on mulkkuja. <lopit> mutta se voi tapahtua siinä kahdenkeskisessä keskustelussa ihan hyvin, mutta se ei voi tapahtua <lopit> julkisessa puolessa. Eli tässä mielestä tämä kolmas osapuoli myös aika paljon sensuroi ihmisiä ja siinä ei ole sitten enää se aito puhe tietysti mielessä mukana. Toki voi kyseenalaistaa, mikä on aitoa puhetta. Jokainen ikinen vuorovaikutustilanne sisältää epäautenttista puhetta me ei, meistä harva jatkuvasti vaan sanoa kaikkea, mitä vaan heti tulee mieleen tyylisesti. Niitä mietitään ja niitä mietitään, niin se miksi jotain jätetään sanomatta tai mietitään sitä muotoilu uudelleen on se, että hei, tämä tyyppi ei ole mun kaveri, mä ehkä voi vaan sanoa näin suorasti näitä asioita tai ää, tässä on riskejä mun kannalta, että jos tämä ymmärretään tällä tavalla, niin mä voisin sanoa näitä asioita tai mitä tahansa muuta tämmöistä. Ja nyt se kysymys voisi olla tämän kaiken jälkeen, että mitä helvettiä sä oot selittänyt tässä viimeiset puoli tuntia? Ja nyt niin kuin hypittiin niin paljon aiheesta toiseen, että mä en, niin kuin, mä en nyt ymmärrä mitä yksilö, jos mä en enää ymmärrä mitä keskustelua ja kuuntelutoimia ja niin edespäin, mitä ihme. Eli on erilaisia tapoja keskustella ihmisten kanssa. Ja keskustelulla on aina jonkunnäköinen tavoite. Et jos sä meet keskustelemaan sukujuhlissa jonkun ihmisen kanssa, niin se tavoite varmaan on se, että haluat tutustua siihen ihmiseen. Tai se tavoite voi olla se, että sä haluat kuulla jotain, mitä niiden suvulle kuuluu. Eli meillä on jokaisella tämä tavoite, mutta me ei nyt niin kauhean analyyttisesti mieti tästä asiaa hirveästi. Niin varsinkin sitten töissä, niin ammattina se tavoite alkaa olla selkeämpi. Ja jokaisessa ammatissa todennäköisesti, mä nyt heitä hatusta, mutta mä sanon vaan suoraan, että jokaisessa ammatissa sulla on tämmöisiä tavoitteellisia keskusteluja. Sä teet projektitöitä, sä teet ryhmätöitä, sä juttelet asiakkaiden kanssa, sä juttelet työkavereiden kanssa, niin on parempia ja huonompia tapoja hoitaa tämä keskustelu. Ja jos niistä on kartalla, niin sä suoriudut niistä keskustelun tavoitteista paremmin. Ja mikä erikoisempaa, niin tämän lisäksi on olemassa monia tilanteita, missä sä ohjaat ihmisten käyttäytymistä. Ja kun sä ohjaat niiden ihmisten käyttäytymistä, niin mitä paremmin nämä keskustelut sujuu, vuorovaikutus, eli kuuntelu ja keskustelu sujuu, niin sen paremmin sä ohjaat ihmisiä. Eli jos näihin kiinnittää huomiota, niin sä pystyt hallita ihmisiä, ihmiset tykkää susta enemmän, kun sä hallitset niitä, ja näin. Näin se voi kyynisesti esittää ja myös realistisesti, jossa tullaan sitten kaikkeen siihen ongelmatiikkaan, mistä mä käytännössä puhuin tuossa yhteiskunnallisessa puolessa, että sosiaaliala on hallintaa, koska siinä pyritään tavoitteelliseen ihmisten ohjaukseen ja institutionalisointiin. Ja se on semmoinen poliittinen voima ja valta, mikä on hyvä pitää mielessä. Että tietenkin, jos me on vaikka sairaala, niin sekin on hallinnan muoto, vallankäyttö, että ihmiset niin kuin eristetään sairaalaan, kun on sairaita, mutta se on aika loogista. <laughs> niin että sulla on jalka poikki, no en mä tiedä, tuohon vieräiseen kahvilaan, niin se on aika vaikea, se on paljon vaikeampi ko tilanne kontrolloida. Tietenkin on selkeää, että ne kaikki on siinä samassa kohtaa siellä sairaalassa, ja tietenkin se on myös riskisen ihmisen omankin terveyden kannalta, että. Nämä on vähän aina hankalia, kun puhuu vallasta ja hallinnasta, niin ihmistä automaattisesti ajattelee tosi negatiivisesti. Ne ajattelee jotenkin semmoisen autoritäärisen hallinnon, diktatuurin ja kaikkea tämän tyylistä, joka ei pidä sitä sisällään, mutta mikä on myös ehkä sitten tämmöinen liberaaliin ideologian kuuluva asia, eli meidän nykyinen järjestelmä, miten Suomen valtio toimii, niin me ollaan myös aika tehokkaasti omissa puheissa, tavoissa ja tottumisessa ohitettu tätä asiaa, että me ei kiinnitä huomiota siihen. Me ajatellaan, että näin nämä asiat aina vaan toimii. Autot menee teillä ja ihmiset kulkee portaita ylös tai alas. Tämän tyyliseltä tasolla ymmärretään, mutta sitten me ei pysähdytä ehkä miettimään, mitä kaikkea valtaa siinä käytetään. Ja se on sen takia tärkeää, että jos sä työskentelet ihmisten kanssa, niin on tärkeää miettiä, että mä oon kehittänyt nämä kaikki taidot huippuun, että mä osaan asettaa semmoisen tavoitteen ihmiselle, jota se toteuttaa ja se toteuttaa sen ja niin se päätyy siihen. Niin halusko ihminen itse sitä? Ja tässä tullaan näihin riskeihin, mitä mun, mielestä on ehkä sille omaa tota, kriittisyyttä tai kysymysmerkkejä, mitä liittyy tämmöiseen dialogiseen lähestymiseen tai tämmöiseen, että no mutta me kuitenkin kuunnellaan sitä ihmistä me pyritään ja pyritään yhteisymmärrykseen muuhun. Joo, ja voi olla, että sillä keskustelun vetäjällä ei ole mitään piilotettua agendaa, se ei manipuloi, mutta se lopputulos on se, milloin väliä, se toiminta, milloin väliä. Jos mulla on hyvä uskonen hölmö, joka tekee tiettyjä asioita, että en mä tarkoittanut koskaan mitään pahaa, en mä vaan seurasin käskyjä, <laughs> niin... Silloinhan se todennäköisesti päätyy tekemään jotain, vaikka se virasto on sellainen, että ne on asettanut semmoisen agendan, joka on oikeasti haitallista ihmisille. Mutta jos ei sulla ole mitään itsekritiikkiä siihen tai muuta, että mä vaan, silleen, mä vaan hoidan mun asiakkaita hyviä, ne itsekin haluaa tätä, ottaa tätä asiaa, mitä ne toteuttaa. Koska kaikistaan paras keino ihmisten niin kuin käytöstä muuttaa on siis se, että ne itse luulee, että ne haluaa sitä asiaa jos mä vaikka mietin, että hei, miten joku ihminen voisi, tota, että jonkun ihmisen este, että ne päätyy tekemään tätä asiaa motivaation puute, niin on olemassa keinoja valmentaa ihmisille motivaatiota, ohjata ihmisiä olemaan motivoitunut. Se on mahdollista. Se on kyllä vain, ei, nämä ei ole mitään kauhean helppoja asioita, mutta siihen on keinot, että se todennäköisyys, että se tapahtuu, on isompi tai pienempi riippuen, kuinka taitava sä oot siitä, siinä asiassa. Niin se, sit sä voit silleen, että tässä on esteen motivaation puute. No lisätään motivaatiota. No okei, okay, nyt se tekee se asia. Wow. Ja se ei ihan itse tee se asia. No se vähän niinku itse ohjaa se ihmisen tekee niin sen asian. Mutta tietenkin se on yhteistyötä siinä mielessä, mutta just tämä, että mitä ajaa tekemään. Ja jos sä nyt oot vaikka just työkkäri, viranomainen ja ihminen pitää saada töihin, niin sun oletus, että totta kai sä haluat tehdä töitä. Mitä vittua sä muuta teet, oot sä joku pummi. <tuh> niin. Sitten tämmöiset tyypit lähestyy sitä työtä sillä että no mutta mä teen tämän tosi asiakaskeskeisesti ja dialogisesti ja mä keskityn ihmisten omia voimavaroja löytämiseen ja ne itet tuo näitä asioita esille ja mä itse löydän ne sieltä. Tai löydetään yhdessä ja mä itse löydän mitään. Me löydetään yhdessä nämä kaikki tekijät ja se päätyy töihin. Mutta sun keskittyminen, on se, että sun instituutio määrittelemä agenda on se, että sun pitää saada se ihminen töihin. Et tota, epäilen, että tilanteessa heräisi vaikka semmoinen, että asiakas sanoo, että mä ehkä halu koskaan tehdä töitä. Niin todennäköisesti se tyyppi, joka on siinä todella dialogisessa, dialogiseen vuorovaikutusorientaation perehtynyt tyyppi, niin ei, on silleen, että sä et halua tehdä töitä ollenkaan, kerro lisää tästä, että mi miltä vasta tarkoitat, niin kuin, että ei, ei, ikinä tai jotain, se käydään sitä keskustelua ja sitten se ujuttaa sinne kaikkea tota, pikkuhiljaa sen reflektiivisen kuuntelun aikana. Tota. No mutta sulla on aika mustavalkoinen tämä, että sä et halua ikinä tehdä töitä. Onko tässä jotain välimuotoa? Onko se ehkä jotain töitä, mistä pitäisi tykkää tehdä? Ja <coughs> se tyyppi saattaa sanoa siinä tilanteessa, että no ehkä mä haluaisin vaan maalaa tauluja. Ja sitten aina sillä okei, okay, no siellä on kyllä vaikea saada elantoa ja siinä on erilaisia riskejä. Mutta joo, siis sä haluat, niin kuin, tietenkään näin reagoi automaattisesti, mutta siis, että et, et saattaa tuoda tämmöisiä asioita esiin, että se on siellä. että no, olisiko jotain, joka on lähellä tota? No varmaan voi olla jotain, joka on lähellä sitä taulujen maalaamista. Joko, ei me sillä tavalla niin varsinaisesti vaan työtehtäviä kaista olemaalaamista, alaamista, se siis ei ehkä niin kuin, ole että löytyy, mutta tässä on aika lähellä menevä työ, mikä voisi olla sitä. Et se on kuitenkin taiteellista työtä. <laughs> <Eli. köhön> Joo, no, ehkä sitten semmoisia asioita, että on varmaan kyllä hankala olla töissä, että niin kuin sosiaalialalla, kun ne tämmöisiä töitä tekee, tai muuta, niin siellä ihan varmasti jatkuvasti joutuu, jos pitää tämän tietoisuuden. Tämä ei ole varmaan siinä mielessä kivaa tietoisuutta olla. Tämä on semmoista varmaan, että on varmaan paljon kivempaa oman mielenterveyden kannalta, että ei ollenkaan ajattele kriittisesti tätä yhteiskunnallista elementtiä tai mitään muutakaan elementtiä tähän liittyen. Että on vaan kivempi tehdä töitä Ja ajatella, että mä, teen, että mä teen jatkuvasti maailmasta parempaa paikkaa, kun mä saan näitä ihmisiä töihin tai muuta vastaavaa, niin se voi olla kiva ajatus tyydyttäytyä siihen. Tai sitten se, että äh, mä kuitenkin parannan näiden ihmisten elämää jotenkin ja muuta tämmöistä. Mutta se on ehkä aika iso kuoppa tietyssä mielessä. Äh, omasta mielestäni äh, pitäisi jotenkin ihmisiä orientoida paremmin siihen yhteiskuntakriittiseen muotoon, mutta mikään koulutus ei halua sitä antaa, koska se yhteiskuntakritiikki, mikä on, niin on todella latteita. ja se, on siis, se menee mun mielestä aika hyvin sen kautta, että mikä on se ideologia, että tämä voi selittää niin, että Tietenkin voidaan pitää huolta turvallisemmasta tilasta, voidaan miettiä kaikkea seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä, voidaan miettiä rasismia ja näin edespäin, mutta ei mitään, mikä järkyttää liikaa yhteiskuntarauhaa. Ja kuitenkin, että ne ihmiset olisivat niin mahdollisimman hyödyllisiä yhteiskunnalle, että se menee tosi paljon nopeasti tähän, koska jos se menisi yhtään pidemmällä, niin se olisi vallankumouksellista radikaalia ja niin edespäin, niin mm, sit se ei mene siihen. Ja siitä ei ole mitään, se, siitä on enemmänkin haittaa ihmisten työskentely kykyyn siinä mielessä, jos mittarina katsotaan vaan saavutettuja tuloksia. Jos joku ihminen on pikkasen kriittinen niissä töissä näitä yhteiskunnallisia puolia kohtaan, niin se todennäköisemmin johtaa taipumukseen haluta toimia toisin kuin mitä ne yleiset säännöt on, mitä siellä virastossa tai muualla on sovittu, ja mahdollisesti tehdä jopa laittomuuksia tai kaikkea muuta ihan todella järkyttävää. <laughs> puhutaan myös edun ajamisesta, niin jos haluatte kiusaa jotain tota, sosiaalialaa sosiaalialan opettaa, niin voitte olla siinä, että mitä jos edun ajaminen tarkoittaa tota, lakien rikkomista tai tota, sosiaalihuoltolain rikkomista tai jotain muuta. <laughs> sillä, ei, tai tietenkään koskaan voi rikkoa lakia. Toki riippuu ihmisestä, mutta joo. Äh, näin. Joo, melkein 45 minuuttia. Tämä toimi tenttikertauksena. <laughs> Ääni ehkä loppuun voi sanoa sen, että en tietenkään ole mikään asiantutkija ja niin kuin nämä on semmoisia aika yleisjärjellä pääteltäviä asio olevia asioita. ja Nämä perustuvat vähän tämmöisiin asiaargumentteihin, että tällaista on dialogisuus ja tämän takia se voisi olla tätä tai tätä voisi tehdä tässä kuitenkin kun mä puhun niin kun sillä lailla, näistä vuorovaikutustilanteista tai miten ne on hyvin tai muuta, niin ne kaikki kyllä riippuu ja perustuu niihin, mitä mä oon niitä kuunnellut ja ymmärtänyt tai lukenut asioista, että näinä kannattaa olla tietenkin höystettynä omilla kokemuksilla, jotka niin kirkastaa sitä itselle mutta tietenkin jotkut asiat sillä en, ei pidä ottaa semmoisena, että nämä kaikki mitä tässä videolla on nyt mainittu on semmoisia, että vain näin toimitaan ja vain tämä on oikea näkökulma ja tässä on mainittu kaikki mitä näistä voi mainita ja tässä on täysin, täysin oikeat argumentit ja muut. Eli näissä on aina se asia, että jos sä kuulet mitä tahansa ehdotuksia tai argumentteja jonkun puolesta ja muuta, ne voi olla vääriä tai ne voi olla näkemyksiä ja toisia näkemyksiä, jotka voi olla kilpailevia ja kumpikaan ei välttämättä ole täysin väärä näkemys, mutta molemmilla on jotain annettavaa siihen. Ja ehkä joihinkin tiettyihin tilanteisiin joku toinen sopii paremmin. Että semmoisen lähtökohdalla voi lähteä liikkeelle. Ei, kai muuta joo. Tässä oli varmaan kaikki. Ehkä tässä oli jotain järkeä. Voit kertoa, että mitä nyt ymmärsit yksilohjauksesta. Mietit, että mä olisin ehkä voinut mennä enemmän sisälle siihen, että... <laughs> mitä se yksilöohjaus on? Mä ymmärrän, että se varmaan niin mitä? Ja mitä sä ohjailet? Häh, Ootko sä joku elokuvaohjaaja? <laughs> yeah. Mitä nämä tilanteet on? Äh, siis ihmisillä, jotka on enemmän vain joskus kerran ollut työkkärissä tai joskus kerran jotenkin ollut neuvolassa tai jo joskus puhunut sosiaalityöntekijöille ja niin edespäin. Mutta tota, äh, joo.